Se härkää kun satamaan vettä. Tämäkin koski muistakin 3 metriä puotosta. Niin. Ja kyllä sä kun aattepa tuonne 100 metriä, missä ensin ekana oltiin. Ja tänne sitten taas alas, niin ei se kyllä kauas varmaan 3 metristä jää. Ja tuossa luonnonreiki kivissä. Aurinko paistaa, niin se on päätetty sinne kiertoskielet kunnolla.